Tervehdys! Tänään tutustaan monella tapaa harvinaiseen palmukasvien, eli Arecaceae-kasviheimo edustajaa suippuvuoripalmua, Chamaedorea oblongata latinakieliseltä nimeltä. Ja tämä laji alkaa olla harvinainen jo pelkästään sen takia, että se on vaarantunut, niin kuin tästä kasvikyltistä nähdään. Tarkoittaa sitä, että se uhkaa hävitä, siis kuolla sukupuuttoon keskipitkällä aikavälillä. Se ei onneksi kuitenkaan ole erittäin tai äärimmäisen uhanalainen, ainakaan vielä. Mutta tämä uhanalaisuusluokitus, niin se saattaa muuttua, jos tämän lajin suojelemiseksi ei tehdä riittäviä toimia. Tämä Chamaedorea suku, niin se on neotropiikin suurin palmusuku, ja lajeja löytyy noin 100 aina Meksikosta Boliviaan asti. Ja niistä jopa 75% on vaarantuneita. Aika dramaattisen suuri osuus siis. Ja vuoripalmun populaatiolla niin luonnossa suurin uhka on luonnollisten kasvuympäristöjen muutokset, niin kuin valitettavasti nykypäivänä sademetsissä on yleistä. Ja tällä suippuvuoripalmulla on sen lisäksi vielä toinenkin erityinen uhka. Tämän lajin uhanalaisuus nimittäin johtuu pääosin siitä, että nämä lehdet on paitsi näyttäviä, niin myöskin erittäin kestäviä. Ja näitä voidaan käyttää kukka-asetelmissa jopa 45 päivän ajan ilman, että ne menettää näyttävyyttä. Ja näiden lehtien ympärille onkin suippuvuoripalmulla niin kehittynyt esimerkiksi Guatemalaa miljoonien eurojen arvoinen vientibisnes, joka vuosittain työllistää yli 10 000 ihmistä. Ja näitä lehtiä kerätään enemmän, mitä suippuvuoripalmu pystyy vuodessa tuottamaan, ja siitähän nyt ei tietenkään hyvä seuraa. Nyt kun tämä laji on näinkin vaarantunut, niin ei pitäisi varmaan löytää enää mitään uusia syitä, minkä takia sitä pitäisi kerätä vielä lisää. Sen takia mietinkin, että pitäisikö tätä nyt sanoa, mutta jos lupaatte, että te kerro kellekään, niin voin tänne luottamuksellisesti paljastaa. Eli me on löydetty tästä lajista ja etenkin sen kukkavarsista ja hedelmistä uusia yhdisteitä, joilla voi olla potentiaalia lääkeaineita. Ja näitä yhdisteitä ei löydy lainkaan täältä lehdistä. Eli nyt pitäisi alkaa keräämään myöskin muita kasvinosia lehtien lisäksi. Mutta eihän siitä nyt mitään tule, kun tämä on muutenkin uhanalainen. Eli ei kerro tätä nyt eteenpäin. Muuten tämä laji on kemiallisesti aika aneeminen, eli tanniineja ja hapettuvia yhdisteitä ei löydy lainkaan, ja antioksidanttejakin poikkeuksellisen vähän. Kemiallinen monimuotoisuuskin on alhaalla, ja kemiallisen evoluutiopisteessä ei päästy tasolla 1/5. Eli aika erikoinen tilanne. Tässä pitäisi periaatteessa olla aivan täpinöissään siitä, että nyt on löydetty vaarantuneesta kasvilajista jotain kemiallisesti aivan ainutlaatuista. Toisaalta pitäisi olla aivan hiljaa. Mutta ehkä tämänkin tilanteen voisi kääntää nyt voitoksi, koska ehkä on kuitenkin parempi löytää se harvinainen kemia ennen kuin tämä laji kuolee sukupuuttoon. Liian usein nimittäin tuntematon kemia häviää lajien mukana. Eli ehkä tätä harvinaista kemiaa voisi myöskin käyttää tämän suojelun takeena. Ja tästä voisi saada tälle lajille lisäarvoa, millä voitaisiin rahoittaa tätä suojelua. Ei muuten huonompi ajatus. Moikka! Nähdään!